Noin, se jatkuu. Lähti viimeksi siihen, kun läpästiin taso 8, nyt ollaan tasossa 9. Noin teidän sinne meni. No, mitä väliä mun on silti niin paljon rahaa tässä näin, että mitään väliä. Jos toi timantti vielä saatais tuolta. No niin, toi timantti tuolta. Se ois saavutus nyt. 1 timantti tästä noin. Oi. Rahasäkki on sen jälkeen voidaan leikkiä teitten kanssa. Saadaanko leikkiä ollenkaan? Rahasäkki. No 1 euro sentään, mutta siinä olisi ollut 700 euroa. 1 euroa. Oli siinä. Oli siinä. En nosta tällä kertaa sen. Paljon kultaa. Ainakin. Ei kultaa loppu tästä pelistä. Joissain tasoissa ei oo kultaa, mutta sit siis on pakko olla timantteita ja kultaa ja sellaisia säkkeitä sitten. Ja kun äskenkin viime pelissä olikin säkki. Ei kun tasossa. Jos saadaan ne kaikki kullat täältä. No en mä nyt mitenkään näitä kaikkia kultia sais. 1 sellainen jättikulta. Pikkukultahan tällätettävä. Siitä. Noin. Jättikulta. Olisiko vielä tollanen kulta nostatettu? Joo, saadaan reilua aikakin vielä. Ja tosta toi vielä. Ei ehditä. No mainokset järjestetään. Noin, nyt on sentään mitä ostaakin. Voi tunnustaa. Seuraava. Saatiin toi ainakin. Toi tosta noin. Meillähän on lähes toi summa rahaa. Nyt tässä on vähän sitä kontia. Toisaalta meillä olisi mahdollisuudet saada aika lailla paljon rahaa tästä näin. Jos mä oikeasti hävitän tää oikeasti, sitten tulee tunnusrahaa. Sitten oikeesti alkaa käydä herroille tää peli, jos se... Eikö se nyt voinut tosta ottaa sitä? Ja nyt sitten totta kai se ottaa kiven sitten. Ota se rahasäkki tästä noin. Hyvä. Täältä tollaan. Nyt toi rahasäkki, jos saatais tosta vielä. Otta tosta rahaa ees vielä. Mä en haluaisi hävittää tähän kohtaan. Ei! Joo, pakko jatkaa oikeesti. Mä oikeesti. Ostetaan kaikki. Nyt oikeesti peli. Nyt. Ei voi itse asiassa ottaa. Hivet. Nyt toi timantti tuolta. No totta kai se ottaa kiven. Kivi taas. Tää on mukava peli, pakko myöntää. 2 timanttia putki olisi aika mahtavaa.
Sieltä timantti lähtee. Lähtisikö sieltäkin timantti? Lähtee totta kai. Ei enää paljon rahaa aikaa. Tai niinku aikaa, että saatais paljon rahaa. Joo, me joudutaan käyttää taas sitä. Tyhmää. Peli päättyy. No. Yritetään niin nopeasti tää, kun pystytään. Nopeasti peli. No sosi. Tässä on niin paljon rahaa, ettei me tarvita enempää. Sitten tässäkin. Jos me saatais toi isokin palettua, niin aina kun hävii, niin saa tehdä. Ja tuolla talosta. Ehti ihan hyvin ottaa vielä tämän toisen kultakin paljon. Se on 500 haitilta. Nyt oikeesti. Kaksi. Mä suoraan seuraavaa. En mä osta mitään. Mä en jaksa oikeesti. Lopetellaan tasoon. Vaikkapa 7. Tai jos me hävitään sitä ennen. Joo, lopetetaan tasoon 5. Joo, se on siis. Nyt mun piti ostaa oikeesti. Ensinnäkin, nyt otetaan toi kivi tosta alkuun pois tieltä. Nyt oikeasti menee motivaatio tähän peliin. Suoraan sanottuna motivaatio. On toi kivi tosta pois ja saadaan toi timantti. Yes. Toi vielä. No joo, otetaan toi vielä tosta noin, kun ehditään. Toi ei ehditä enää mitään tekee. Muuta kuin näin. Joo. Okei. Aika helppo sinänsä tässä pelissä. Koska nyt on jo 3 tonnia. Hyvä, ettei toi osunut mihinkään. Nyt osus ihan kultakin paljon. Okei, jes. Nyt sitä rahaa.
tollanen tosta vielä. Ja sit toi vielä tosta noin. Noin. Osta. Miksi se ostanut jo? Joo, mä sanoin, että lopetellaan 5. Niin saa moro. Tätä peliä ei enempää tule.